Tervetuloa taas Kuningaskunnan tuuliohjelmasarjan pariin. Jaksossa 11 katsoimme, kuinka evankeliumi on palaamassa Jerusalemiin kaukoidän kautta. Suomen lähetysseuralla puolestaan on menossa aivan vastakkainen projekti. Suomen lähetysseura siunasi kesällä 2013 lähetystyöhön kaukoitään homoseksuaalisessa suhteessa elävän parin. Tässä jaksossa katsomme, kuinka tämä on aiheuttanut täyden törmäyksen täällä Jerusalemissa. Messiaaniset eli Jeesukseen uskovat juutalaiset pitävät kauhistuksena Suomen lähetysseuran päätöstä siunata homoseksuaalisessa suhteessa elävä pari lähetystyöhön. Meno Kalischer on yksi messiaanisen liikkeen pastoreista. Hän johtaa Jerusalem Assembly-seurakuntaa Jerusalemissa. If any Christian organization as good as this Christian organization may be yesterday, if this organization, because of new leadership, decide to leave very clear biblical moral standards, this organization, by its own hands, cut the road, the connection, or the bloodstream between many churches in Israel and himself. This new leadership, according to the details I see, decided that moral standards are not anymore moral standards. They created new ones. In their own eyes, they see that if a person is having sexual immorality and it happened in his home, in his privacy, that's okay, it's not a problem. As long as he's doing his technical job in the ministry correctly. We don't see it in this way, and I do believe should any Christian organization will hold such a view, I personally believe, as rich as this organization may be, all or most of the Israeli Christian churches, organization, will separate themselves from such organization, as sad as it may be. In order to say, we do not want a curse upon us. Lähetysseuran vuodesta 1950 asti omistama Salhevetjä-keskus sijaitsee Jerusalemissa kadulla, joka on vanhalta nimeltään Paavalin katu. Katsotaanpa, mitä Paavali kirjoittaa asiasta. Jumalan viha ilmestyy taivaasta kaikkea ihmisten jumalattomuutta ja vääryyttä vastaan, niiden, jotka pitävät totuutta vääryyden vallassa. Vaikka he ovat tunteneet Jumalan, he eivät ole häntä Jumalana kunnioittaneet eivätkä kiittäneet, vaan heidän ajatuksensa ovat käyneet turhanpäiväisiksi ja heidän ymmärtämätön sydämensä on pimentynyt. He väittävät olevansa viisaita, mutta ovat tulleet tyhmiksi. He ovat vaihtaneet Jumalan totuuden valheeseen ja kunnioittaneet ja palvelleet luotua enemmän kuin luojaa, häntä, joka on iankaikkisesti ylistetty. Aamen. Sen tähden Jumala on jättänyt heidät häpeällisten himojen valtaan. Naispuoliset heistä ovat vaihtaneet luonnollisen yhteyden luonnon vastaiseen, ja samoin miespuoliset ovat luopuneet luonnollisesta yhteydestä naiseen ja kiihkoissaan syttyneet toisiinsa. Avoin homoseksuaalisuuden harjoittaminen seurakunnan keskellä on siis Raamatun mukaan paitsi synti, myös seurakunnan Jumalalta saama häpeä siitä, että se on lakannut kunnioittamasta Jumalaa Jumalana. Tämä suomalaisen kirkon saama häpeäkään ei ole vienyt sitä parannuksen paikalle, vaan kaikkia Suomen luterilaisia seurakuntia edustava Suomen lähetysseura on nyt viemässä tätä häpeää maailmalle. Lähetysseuran toiminnanjohtaja Seppo Rissanen selitti kesällä 2013 tätä päätöstä näin. Lähetysseura on sitoutunut puolustamaan ihmisoikeuksia ja muun muassa seksuaalivähemmistöjen oikeuksia ulkomaisessa työssään. Jerusalem on alkuperäisen evankeliumin lähtö- ja paluupiste. Siellä lähetysseuran selitys homoseksuaalisuuden harjoittamisesta ihmisoikeutena ei mene läpi.
It's so sad. It's so sad that God's children will take such a clear teaching of the Bible from Genesis to Revelation and destroy it, trick it, break it, and come with worldly excuses why this kind of sin is legitimate or it's private for the people and is not a hinder for church ministry. I wonder what kind of Bible these people read. I wonder what kind of Jesus they believe in. Of course, leadership will bring the ship to a safe or to disaster. I'm afraid that such leadership is on the way to disaster. Mark the day. Take a big calendar and mark the day of such anti-God, anti-Bible decision. And from there, you will see it goes to the grave as an organization or as individuals. I'm talking about metaphorically. It will be end of such organization, or repentance should become or replace such leadership. I beg before the Lord, bless them. Allow them time to reconsider what the Bible is. And go back to the source of blessings. Go back to the generation that prepared the place for you. And do not throw or spit to the blessed well you grew up from. That's my personal feeling. I'm not the speaker of the Israeli body of believers. I'm not a speaker of such organization or another organization. I'm speaking as a brother in Christ, as a local pastor. Suomen lähetysseuralla on ollut tärkeä paikka Jeesukseen uskovista juutalaisista muodostuvan Israelin messianisen liikkeen kehityksessä. Esimerkiksi yhteensä yli 20 vuotta lähetysseuralla Jerusalemissa työskennellyt rovasti ja teologian tohtori Risto Santala säilyi monen nykyisen messianisen johtajan hengellisenä isänä kuolemaansa asti. Myös Meno Kaliser kasvoi hänen opetuksessaan. Risto Santala, he died, yes, recently. But for me, it's a person that showed God's joy, God's love. When he taught, it was like a magnet. You know, you have different teachers. A teacher may teach 10 lessons. One of two lessons will be like good before the sleep, you know? And here you have Risto, is like energizer. With all what he personally passed in his life, and his little son is buried about 2 kilometers from here. To see his joy, his commitment, his love to Israel, patience. Wow, that's the Finnish person that really touched my heart. Another part, his material on Jesus in the Old Testament was the material that I read that really led me to a deep relationship with my Lord Jesus. And that was the source, one of the only sources that I had when I was 17, to study Jesus in the Old Testament. Later on, we made a book on that. But it's a very special place in my heart, very special place in my heart. For me, Shalhevetia was a place that, it's a Christian place, summer camps, kids activity, youth activity, an island of quietness and blessing in the middle of downtown Jerusalem. Really, you enter to a place where it's as if you go to a different land. Quiet people, you know, Finnish people, at least this one, didn't speak much. Smile, loving, really like a shelter, really a joyful place, really. I have only good memories from them, truly. Meno Kaliser on pysynyt uskollisena lähetysseuran Shalhevetia-keskuksessa aikoinaan saamalleen opetukselle. Again, I said with a broken heart. Don't misunderstand me. With a broken heart. Because I know the people who made film. I've heard their teachings.
I remember how my heart was glowing and jumping when I drank this spiritual truth. And when I see this young leadership come with a different spirit and spit to a source of blessing with academical titles, with a lot of administration words, but with empty of everything which is the spirit of God, it breaks my heart. It breaks my heart. I pray that they will repent and stop trying to be accepted by the world and do their best to be accepted by Christ. Miten messiaaninen liike suhtautuu ajatukseen homoseksuaalisessa suhteessa elävistä hengellisen työn tekijöistä? When we deal with homosexuals or lesbianism or that kind of things, although the Israeli body of Christ, the believers in Israel, have so many different doctrines and so on, I can say very clearly and with a full assurance that all of the churches, all the body of Christ in Israel, fully understand that God did not agree nor design homosexuals or lesbianism as a legitimate way of life. Although in the body of Christ we see some doctrines differently, I do not know about any church among all the churches in Israel that will think or even agree or support homosexuals or lesbians in any task of ministry in the church. Pyysimme myös lähetysseuran aluepäälliköltä Jerusalemissa haastattelua siitä, miten lähetysseuran päätös lähettää homoseksuaalisessa suhteessa elävä pari Kambodžaan on vaikuttanut Israelissa lähetysseuran suhteeseen sen partnereiden kanssa. Hän pyysi lupaa haastattelun antamiseen Suomesta, josta hänelle kerrottiin, että toiminnanjohtaja Seppo Rissanen vastaa tiedotuksesta tässä asiassa. Rissanen ei kuitenkaan halunnut antaa haastattelua, emmekä saaneet myöskään lupaa kuvata Salhevetjäkeskuksen alueella. Lähetysseuran päätös on nimittäin vaikuttanut dramaattisella tavalla sen yhteistyösuhteisiin Israelissa. Messiaanisen liikkeen kaikki yhteistyökumppanit ovat lopettaneet yhteistyön sen kanssa. Jerusalemissa toimivaa messiaanisen liikkeen koulua Makor HaTikvaa Suomen lähetysseura tuki sen alusta asti. Kuuki Svanberg Issan on koulun toiminnanjohtaja. The relationship with Felm actually began in the first Gulf War, where they let Makor HaTikva use their facility to have a school. So that was actually 1991, if I'm not mistaken. So the relationship goes way back. But I'm here, this is my fifth year here. And since I've been here, Felm has given us two very large gifts during the year, one in the beginning of the school year, one at the end of the school year, and they generally paid for our Hanukkah party. They helped us in many, many ways. Peruskouluikäisiä lapsia opettava Makor HaTikva kuitenkin katkaisi 23 vuotta kestäneen suhteen Suomen lähetysseuraan joulukuun lopussa 2013. Well, it was very sad, but they actually came and informed us that Felm has accepted same-sex relationships into the ministry and that they actually sent out a same-sex couple to Cambodia to minister. Now, when we heard that, we recognized that if we continue to have an association with them, we are giving legitimacy to something that the scriptures absolutely does not allow. Not only doesn't it allow, it comes out against homosexuality in the strongest terms as being an abomination before God. We don't feel that in all good conscience we can have an association with a group that is okay with that. Makor HaTikva sai lähetysseuralta vuosittain noin 20 000 euroa.
You know, I personally believe that whatever loss of money that we have, that God will send to us in another way. And the proof of that was this Hanukkah. I knew already that I wasn't going to take money from film for our Hanukkah party, and somebody else came and paid for the Hanukkah party. So if God is faithful just with a silly little thing like a Hanukkah party, then I have to believe that somehow he will bring us the money from another source. I believe that God blesses those that are obedient to his word. And when you're obedient to the word of God, you are in good standing before him, and you're walking righteously. And of course, the scriptures in many, many places say that God blesses the steps of a righteous man. And I feel like if we're going to be a school that remains under the blessing of God, then we have to be obedient to the word of God. Jerusalemissa toimiva Mahase-järjestö puolestaan tekee perhe- ja Kingskids-työtä. Lähetysseuran suojissa syntynyt ja kasvanut Mahase on edelleen vuokralla Salhevetjä-keskuksen tiloissa, mutta myös Mahasen kumppanuus lähetysseuran kanssa päättyi vuoden 2013 lopussa. Esimerkiksi Jerusalemin Kingskidsejä ei siis enää voi tukea lähetysseuran kautta. Lähetysseuran uusi linja on siis katkaissut lähetysseuran 90-vuotisen suhteen Jeesukseen uskoviin juutalaisiin. Sen lisäksi se on katkaissut lähetysseuran yhteistyön myös pohjoismaisten luterilaisten partnereiden kanssa, jotka työskentelevät messianisten juutalaisten parissa. Immanuel-kirkko Jaffassa on luterilaiselta pohjalta toimiva messianinen seurakunta. Se on pohjoismaisten lähetysjärjestöjen yhteenliittymän JMI:n eli Joint Mission to Israelin johtama. Andreas Johansson on NCMI:n eli Norjan Church Ministry to Israelin edustaja Israelissa. Hän vastaa Israelissa myös JMI:n asioiden hoidosta. Hän on seurannut läheltä messianisten juutalaisten reaktioita, kun he ovat kuulleet lähetysseuran päätöksestä. There are three types of reactions. First, those who already were familiar with Falm's development over the last years, they are not surprised. They're just sad and see the need for a reaction. Others, they are very surprised and they just can't imagine how it's possible for an organization of believers to make such a decision in contradiction with the message of the Bible. The third reaction is that the reaction that starts to pray to God immediately that God will provide a miracle for Felm to repent. Marraskuussa 2013 tämä luterilaisten lähetysjärjestöjen yhteenliittymä JMI pyysi lähetysseuraa vetäytymään tästä kumppanuudesta. Miksi? In the Emmanuel Church, which is the congregation of JMI, all kinds of people come, including people with different sexual orientations. Everybody is welcome, and God loves every human being. Here in Emmanuel Church, they hear about Jesus the Messiah, our Savior. And here in Emmanuel Church, they hear about how to live a holy life, and they get instruction in all this, indwelled by the Holy Spirit to live a holy life. Including people with sexual orientation in this or that direction. In order to succeed with this, the staff of Emmanuel Church and the board of the JMI needs to stand united. And that's why there is no room for Felm's new policy. You can't pastorally say that we guide you in a contradicting and confusing way. You need to take care of people. Israelista käsin katsottuna lähetysseuran perusteluja homoseksuaalisessa suhteessa elävän parin lähettämiselle on vaikea käsittää. Felm has mainly used two arguments, the Finnish law and the decisions of the Church Synod of the ELCF. It has been confusing to witness that Felm, being an organization with a lot of cross-cultural experience, chose to make their main arguments something very Finnish related.
People in Israel, they don't consider Finnish law or Finnish church synod decisions as something authoritative or important in their daily lives. Lähetysseuran luterilaiset partnerit ovat päättäneet Suomen lain sijasta pysyä Raamatun sanassa. Andreas Johansson, miltä tämä lähetysseuran uusi linja on täällä Israelissa tuntunut? There has been a feeling of disrespect because nobody in Israel got this news or was contacted directly or officially by FELM, but we got the message through media. I myself personally had to call FELM to ask if this was a rumor or if it was true. Others, they remember with joy the former FELM employee Risto Santala or the children's camps in Shalevet Yas Center, and they realize things have changed. Some messianics have told me they are under the impression that FELM is arguing like secular humanists and not like believers. But the main question in this, the outstanding question, is the authority quest. Do we really need to engage with the biblical verses on this topic, or is it enough to repeat what the Finnish law says and what the Finnish Church Synod says? The real question is, who is the real owner of FELM? Who is the real owner of the body of Messiah worldwide? Lähetysseuralle sen valitsema uusi linja oli tärkeämpi kuin yhteistyö luterilaisten lähetysjärjestöjen kanssa. Se päätti hallituksen kokouksessa helmikuun alussa 2014 vetäytyä pohjoismaisesta yhteenliittymästä, jota se itse on ollut perustamassa vuonna 1997. And given the circumstances, I also think it's important to say that FELM accepted the request of withdrawal from the JMI, and it's sad because the history has been good. FELM has contributed a lot to Emmanuel Church. Actually, FELM saved it when it had big problems, and now it was just a relief when they accepted the request to withdraw. Haifassa sijaitsevan Ebenezer vanhainkodin kanssa lähetysseura teki yhteistyötä sen perustamisesta asti vuodesta 1976. Lähetysseuran kummivanhuskohteena vanhainkoti oli vuodesta 2008. Lähetysseura ei ollut valmis palaamaan Ebenezerin kaipaamalle raamatulliselle pohjalle, vaan yhteistyö Ebenezerin kanssa päättyy. Samoin päättyy lähetysseuran kautta tapahtunut kummivanhustyö. Jerusalemissa toimivan Raamatun ja juutalaisuuden opintokeskus Kasparin kanssa lähetysseura teki yhteistyötä yli 30 vuotta, eli Kasparin alusta asti. Helmikuun lopussa 2014 myös Kaspari lopetti yhteistyön lähetysseuran kanssa. Lähetysseuran päätös on koskettanut myös puolta lähetysseuran omista läheteistä Israelissa. Jerusalemissa palvellut lähettipariskunta sanoi päätöksen vuoksi itsensä irti ja heidän työsuhteensa päättyi jo lokakuun puolivälissä 2013. Messiaanisten keskuudessa Haifassa ja Jaffassa työskentelevät lähetit eivät puolestaan lähetysseuran lähetteinä voi jatkaa messiaanisen liikkeen palvelemista enää seuraavalla työkaudella. Vaikka lähetysseuran päätös on osunut lähetteihin kipeästi, elämä ei kuitenkaan lopu tähän. Esimerkiksi lähetysseuralta irtisanoutunut pariskunta on jo palannut Israeliin toisen suomalaisen lähetysjärjestön kautta. Myös esimerkiksi Makorha Tikva on jo alkanut saada suomalaisilta tukea suoraan koulun nettisivuilla olevan linkin kautta. Messiaaniset juutalaiset ottavat Raamatun vakavasti. Yksi heistä oli Paavali, joka kirjoitti eurooppalaisille näin. Kehotan teitä, veljet, pitämään silmällä niitä, jotka saavat aikaan erimielisyyttä ja viettelevät teitä pois siitä opista, jonka te olette saaneet. Karttakaa heitä. Sellaiset eivät palvele meidän Herraamme Kristusta, vaan omaa vatsaansa. Lipevillä sanoilla ja kauniilla puheilla he pettävät vilpittömien sydämet. If
the decision film has made concerning homosexuals and lesbians. That means from their point of view, it's okay, it's not a problem. If this view is a sample of the Finnish national church, it's very sad. It's very sad. It's a disaster. And as much as disaster it is, it's simply fulfillment of biblical prophecy. The love will be cold. Many will go away from biblical doctrines. It simply fulfills biblical prophecy. It breaks the heart when it happens in your family or in churches of people you know personally. Nykyinen tilanne on kypsä hedelmä päätöksistä, jotka Suomen evankelis-luterilaisen kirkon sisällä on tehty kauan sitten. Suomalainen Jumalan sanan auktoriteetin hylännyt kristillisyys ja kirkon maailmanmielinen sanoma ovat nyt tulleet tuomiolle Jerusalemissa. Jo apostolien aikana juuri Jerusalem oli evankeliumin laadun tarkistuspiste. Sinne Paavalikin tuli esittämään oman evankeliuminsa ja apostolit löivät hänen kanssaan kättä yhteisen työn merkiksi. Suomen lähetysseura on tiettävästi ensimmäinen ulkomainen lähetysjärjestö, jonka kanssa Jerusalemissa asuvat Jeesukseen uskovat juutalaiset eivät enää lyö kättä. He ovat katkaisseet yhteistyön Suomen evankelis-luterilaisen kirkon seurakuntia edustavan lähetysseuran kanssa. Kun suuren kuninkaan kaupunki Jerusalem oksentaa sen ulos, se ei voi enää edustaa kuningas Jeesusta maan päällä. Paavali kirjoittaa, ettekö tiedä, etteivät vääryyden tekijät peri Jumalan valtakuntaa. Älkää eksykö. Eivät haureelliset, eivätkä epäjumalan palvelijat, eivät avionrikkojat, irstailijat, eivätkä homoseksuaalisuuden harjoittajat, eivät varkaat, eivätkä ahneet, eivät juomarit, pilkkaajat, eivätkä riistäjät peri Jumalan valtakuntaa. Kiitos Isä siitä, että nyt on aika tuomion alkaa Herran huoneesta. Kiitos Isä siitä, että se alkaa Suomesta. Minä pyydän Isä, että tämä saa vielä kääntyä maamme parhaaksi. Jeesuksen nimessä, aamen. Nämä Kuningaskunnan tuuliohjelmat tuotetaan Israelissa katsojien lahjoittamilla varoilla. Jos sinä tahdot osallistua omalla panoksellasi näiden ohjelmien tekemiseen, soita ruudussa näkyvään numeroon 0600 100 77 tai anna lahjoituksesi pankkitilille.